No niin, katsotaanpa näitä seurakuntien verkkosivujen päivityksiä nyt tekstien ja värien osalta. Eli ohjausnäkymä on se, mihin avautuu tämä. Ja sen jälkeen mennään tuonne vieraille sivustolla. Väreissä on kahdenlaista mallia. On yleiset värit ja sitten on tällaiset globaalit värit. Ja globaalit värit tarkoittaa sitä, että ne missä ne ollaan asetettu voimaan, ne vaihtuu kaikkialla sivustolla. Ja ensimmäiseksi otetaan täältä tämä Visual Builder käyttöön. Eli tämä on hyvin yksinkertainen drag and drop latauseditori, jonka kautta tätä päästään sitten muokkaamaan. Tämä on hyvä opetella heti alkuun tästä sivustosta tästä niin kuin muokkaukseen liittyen, että mitä osioita tässä on. Ja nämä 3 asiaa kun muistaa, niin oikein hyvin menee. Ensimmäiseksi täällä on tällainen sininen alue, joka on se alin pohja. Tämän alueen päällä on sitten vihreä kerros, joka jakaa tämän sinisen alueen, tämän vihreän alueen osalta tällaisiin erilaisiin erityyppisiä pohjia, mitä siellä haluaa sitten käyttää. Sen jälkeen on vielä tämä moduuliosio, josta löytyy sitten tekstiä ja voi löytyä painiketta ynnä muita tällaisia asioita. Ja kaikkia näitä pääsee muokkaamaan, mutta nyt meillä on käsittelyssä nuo tekstit. Ja otetaanpa tästä nyt vaikkapa ensimmäiseksi tämä Hanko-vapaaseurakunta on lämmin hengellinen koti keskellä Hankoa. Painetaan tuosta rattaan näköisestä kuvasta, joka tarkoittaa muokkaustilaa. Ja sen jälkeen se avautuukin se tekstiosio tänne niin, että päästään sitä tekstiä muokkaamaan. Ja se on ihan sama kaikkialla tällä sivustolla. Tämä, missä näkyy tällainen vihreä alue, niin se tarkoittaa, että se on globaali alue. Eli se on kaikkialla sivustolla, ne muutokset tapahtuu, missä tämä vihreä pohja näkyy. Eli nyt jos tästä lähdettäisiin muokkaa, niin täältä löytyy otsikko seurakuntamme tarkoituksena herättää ylläpitää uskoa. Ja tässä on myös käytetty jonkinlaista kuvaketta, joka on ilmeisesti tässä tämä risti nyt sitten. No näin se on. Eli näin aina tekstiä pystytään muokkaamaan tällä sivuston sisällä. No sitten mennään noihin väreihin. Ja tässäkin on samalla tavalla, tämä on periaatteessa sininen alue, eli se kaikkein isoin. Sitten on se seuraava alue, tämä vihreä, ja sitten on vielä tämä tumma alue. Ja nyt tämä musta alue täällä on tämän alueen sisällä. Ja se näkyy täällä taustakuvana. Ja kun se on tässä normaalissa pohjassa, ei täällä globaalissa, niin silloin se tarkoittaa sitä, että tätä väriä pääsee muokkaamaan tästä yksinkertaisesti näin. Mutta jotta sivustolla voisi tehdä nopeasti isoja muutoksia, niin silloin nämä kaikki alueet pitäisi olla, tai mitkä merkataan globaalisti, niin muuttuu myös globaalisti sivustolla. Eli tänne voidaan tallentaa, katsotaanpas tuosta toi värin koodi, no se on ihan perus musta. Ctrl+C, kopioidaan toi. Sitten mennään tuonne globaalin puoleen ja täällä on erilaisia globaaleja värejä. Näitä voi jo sitten hyödyntää, eli laitetaanpa tuosta vaikka, miltä toi näyttää, vähän pöllöltä. No toi voisi ehkä olla ihan kiva väri. Ja täältä näitä voi vaikka etsiä, että tässä se on sitten 113154, tämä värin koodi. No minä annan sen nyt olla tossa ja saatte sitten vaikka itse, no ehkä teeman mukaisesti toi voisi olla parempi. Niin saatte sitten itse sitä muokkaa. No nyt sitten seuraava asia. Mennäänpäs vielä takaisin tonne taustakuva. Ja nyt se huomaatte, että täällä on tällainen pieni valkoinen väkeä, se tarkoittaa, että se on globaali väri. Nyt jos me tehdään niin, että tämä globaali väri on asetettu, nimenomaan tämä kyseinen globaali väri on asetettu muualle sivustolle, ja te haluaisitte muuttaa tätä, niin silloin tämä väri, nimenomaan tämän pallukan väri, muuttuu kaikkialla sivustolla. Eli nyt jos me muutan tämän värin vaikkapa, muutetaanpa se nyt vaikka sitten tuollaiseksi, no se valkoinen on vähän huono, mutta laitetaanpa vaikka nyt sitten tuommoinen. Niin painetaan tallenna
tallenna, ja sitten se haluaa vielä varmistaa, että olet tehnyt muutoksia tähän maailmanlaajuiseen väriin. Hassu suomennus, mutta näin se menee. Ja tämä vaikuttaa kaikkiin tämän yleisen värin esiintymiin koko sivustollasi. Haluatko jatkaa? No sitten painetaan, että kyllä. Niin nyt tämä väri on muuttunut kaikkialla tällä sivustolla, missä tätä kyseistä väriä käytettiin. Aina muutoksien jälkeen, kun sivustolla tehdään teksti- tai kuvamuutoksia tai näitä värimuutoksia, niin painetaan tästä keski-ikonista ja tästä painetaan tallenna, jonka jälkeen ne tallennukset asettuu voimaan ja sitten täältä voidaan painaa, että lopeta Visual Builder. No nyt käyväpäs nopeasti vilkaisemassa. Tässä on nyt tällainen harmaa pohja tuossa. Onko täällä tämä samanlainen? Minä en muista, miten nämä oli laitettu tänne. Ei ollut. Olisiko se ollut tapahtumissa? Vai oliko se ainoastaan? No täällä se on. Eli tänne se on nyt muuttunut myös tämä kyseinen väri. Ja tämähän oli globaali, eli koko sivuston kattava yleisesti tämä koko juttu. Varoituksen sana. Näitä kannattaa käyttää sillä tavalla harkiten ja kokeillen. Ja näitä samoja muutoksia voi tehdä jokaiseen näihin nappulaan, mitä täällä on. Ja katsoa, kun muuttaa yhden nappulan, muuttuuko se myös muualla. Tällä tavalla näitä värejä pääsee suhteellisen helposti muokkaamaan. Ja tässä tämänkertainen. Mennään takaisin tonne ohjausnäkymään. Ja täällä ei oikeastaan sitten mitään muuta nyt ehkä tässä kohden olekaan sanottavaa. Mutta laittakaa kyssäriä, kysykää multa. Kyllä opastan ihan mielelläni ja teen näitä videoita. Moro!